Whenever you find a woman in trouble, we do something so that she can rise up and also rise up with her family. Olemme yhdessä Nairobin kymmenistä slummeista. Gorogoso on yksi Kenian suurimmista köyhistä köyhimmän kansanosan keskittymistä. Täällä asuu ja tekee työtään viiden lapsen yksinhuoltaja, HIV-positiivinen Rosemary. I was brought up in a small village in Siaya district, a place called Kambare location. And I grew up in a family of 12. I was the firstborn. And in that family, Rosemary muutti Nairobiin ja asettui Gorogoson slummiin 90-luvun lopussa. Nuori HIVin vuoksi häpeää kantanut äiti pääsi hyväntekeväisyysjärjestön ammattikoulutushankkeeseen. Ompelijan ammatin lisäksi hänelle lahjoitettiin oma ompelukone. Sekä koneen että saamansa tietotaidon Rosemary päätti jakaa muiden slummissa asuvien HIV-äitien kanssa. Everything you have does not belong to you alone. You have to share it with somebody else. What can I give to back to my community and back to my people? And I discovered that I had a lot. I had a lot of skills. I had a ear to listen to somebody. I had many things. So I decided to share with them so that we can prosper. Yeah, because I thought if I want to prosper further, we have to be prospering together, not me prospering alone. Aluksi ompelukoneen ympärille kokoontui 5 naista. Tiiviissä yhteisössä tieto levisi nopeasti ja joukko laajeni. Rosemaryn koti kävi liian ahtaaksi ja naisten oli hankittava uusi kokoontumispaikka. Nyt heillä on oma toimintakeskus. Sen rahoituksesta vastaavat suomalaiset. Voidaan sanoa, että Suomi toimii eri tasoilla, just niin kuin globaalitasolla, sitten, että niin kuin Kenia-maatasolla. Ja täälläkin niin kuin eri, niin kuin sekä yhteistyössä hallituksen kanssa, yhteistyössä näiden aluehallintojen kanssa sekä ihan ruohonjuuritasolla. Kansalaisjärjestöt, hyvin tärkeä toimija, sitten meidän yhteistyö UN Womenin kanssa täällä paikallistasolla ja sitten meidän niin kuin suora yhteistyö hallituksen kanssa, että monella eri rintavalla. Tyttöjen ja naisten elämä Kenian slummeissa on sekä henkisesti että fyysisesti erittäin raskasta. Heidän riskinsä joutua erilaisen seksuaalisen väkivallan uhriksi on suuri. Prostituutio rehottaa ja raiskaukset ovat arkipäivää Gorogoson slummissa. Seurauksena on HIVin lisäksi valtava määrä lapsiäitejä ja epämääräisiä abortteja. Tällaisilla kujilla on niin sanottuja enkelintekijöitä, naisia, jotka sitten tekee abortteja hyvin alkeellisin välinein sukkapuikoilla ja epähygienisissä olosuhteissa. Täällä on paljon eri tasoista prostituutiota, että monille nuorille se on ainoa tapa tytöillä ansaita edes pientä toimeentuloa. Rosemary kiertää joukkoineen slummia ja etsii epätoivoiseen tilanteeseen ajautuneita tyttöjä. Heillä on uskottavuus, koska heidät on tunnettu siinä vaiheessa, kun heidän oma elämänsä on ollut sekaisin ja vaikea. HIV-positiivisena äitinä Rosemaryn tarina on tuttu ja hänen muutoksensa on, oman elämän muutos on kaikille ilmeinen. Rosemaryn koordinoima apu on tavoittanut jo satoja Gorogoson slummissa asuvia tyttöjä. Nuorimmat heistä ovat vain 14-vuotiaita. And we decided to bring all these girls together to discuss with them on the issue of the abortions that they were doing. And that is how we came to meet the girls. They shared to us, they told us why they were doing abortions, because most of them, when they get pregnant, the parents do send them out of their homes. In school, they are not even wanted. So we decided to bring them together to give them the reproductive health talk. And that is how the young girls joined us. And the HIV positive women, we come together to share on how to live positively, because being that we were infected does not mean that we have to just give up in life. We have to continue living, and then we also have children who will also want to live. Yeah. Rosemary opettaa tyttöjä ja naisia hankkimaan toimeentuloa ompelemalla prostituution sijaan.
Työpäivän lomassa opiskellaan elämäntaitoja ja jaetaan vertaistukea sairaudesta. Yhteistä on myös äitiys. Before I was afraid, but now since I joined Chinooke, I'm now better. I'm seeing their future brighter, unlike before when they were just girls in the community, no skill, no hope. But now they have hope that even if they are not that much learned, they'll be tailors and they'll be making something to sell and also to bring some money back home. Okay, now Mary. I can say I'm okay. I don't feel it anymore. But before I came to mingle with these women, to bring them together with me and then to share this story, it was so difficult. Because each and every morning when I woke up, I thought that maybe I'll die before the day ends. Maybe I'll get up in the morning and get that I have died. But all this did not happen. So by those time I was just counting days. After the test, I was just counting how many days am I going to live. But right now I'm seeing like I live up to 70 years of age, and I'm also working hard to see my children to be in school, and also to have a better life. Yeah, whenever you find a woman in trouble, don't just look at her and walk away. Do something. Because if we just look at them and walk away, maybe there'll be no tomorrow. Because when we look at them, walk away, they have children, they'll also go back home and then say, I have a lot of stress, let me do away with my children. These children will be street kids. Whenever you find a woman in trouble, we do something so that she can rise up and also rise up with her family. Terane odi mafini.